koira lähti seuraamaan mua. Oi voi. No kuitenkin, niin me mentiin sitten eilen Cubaan. Auto. Niin outo. Oikeesti. Kaikki kattoo vaan sinne, mikä tuolla tytöllä hätärä. No kuitenkin me mentiin Cubaan. Sitten me käytiin ostaa Mäkkäristä Mätille. Ei kun niin, eka me mentiin Mobileen, joka on siis huoltsikka. Mistä kaikki hengaa. Sitten me käydään vessassa. Niin mä menin vessaan. Sitten Märi ei ottaa niinku autoa, se oli ihan sinne oven eessä. Sitten joku tyttö, kun mä hakasin sitten oven, tai niinku pidin sitä ovea, kun mä menin ite edeltä, niin sit se kääntyi sen poikaystävälle ja oli silleen freak. Sitten Märi kertoi mulle siitä myöhemmin. Ja siis se aika niinku hymyili mulle, se vaan kääntyi ja sanoi mua freakiksi. Niin sit Märi kertoi mulle, että se sanoi sitä jotain sitä. Ja että se on tosi, tai että se isä on tosi rikas. Ja mut sillä ei ole yhtään kavereita, koska on just tosi törkeitä olen kaikille. Niin sit mä oli silleen, että se olisi halunnut hypätä ulos autosta ja lyödä sitä puolivuosi. Niin sit me töötettiin nämä keskaria. No kuitenkin. Niin, tästä tulee joku maailman pisin video. Kuitenkin. Niin kävimme sitten siellä niin. Sitten lähdettiin, kun Märillä tuli hullu idea. Että se haluaa mennä ottaan tatuoinnin. No niin, sit me soitettiin Sullivan. Niin kuin Sullivan, mikä tiedä. Joka on siis niinku, joku semmonen, en mä tiedä, joku 8000 ihmisen kaupunki toisessa suunnassa. 30 kilsaa, tai 30 mailia, ehkä vähän vähemmän, 25 mailia Steelvillestä. Niin. Soitettiin johonkin tatuointiliikkeeseen sinne. No ne vastannut. No lähti sitten kuitenkin sitä ajaa ja katsoa, että jos ne olisi auki. Niin sit matkalla me oltiin valtatiellä ajamassa. Niin me nähtiin ilotulituksia. Taas auto. Mua hävettää. Mä kävelen täällä puhelinkäytössä ja höpötän. No ehkä kaikki luonkapuu johonkin handsfreeen. Kukakohan toi oli? Se tööttäs mulle. En tiedä. Outoa. No kuitenkin. Sitä on just niin outoa. Apua. Niin me lähtiin ilotulituksista, mentiin valtatien varressa olemaan huoltsikalle. Istuttiin autossa ja katsottiin ilotulituksia. No sit me piti lähteä ottaa, heittää Märin poikakaveri jollekin sen kaverille. Sitten käytiin. Sitten mä menin kotiin. Oli villiltä. Tänään meillä oli tää speech drum harkat. No mut semmonen oli mun viikonloppu. Ja Missorin säätiedotus. Tässä samassa paketissa. Täällä on aikanetti. Mut aika autioa. Mä hetken juoksemasta, nyt mä pääsen joskus takas kotiinkin. Pitäkää kiva viikko kaikki. Katsotaan milloin mä saisin tän ladattua